Moro. Morjesta. Pyydettiin seuraajilta vähän kysymyksiä ja nyt olisi aika niihin sitten vastailla. No niin. Eli, mitä kuuluu? Kiitos. Hyvää. Hyvää kuuluu. Kevättä tyrkkää aika kovasti ja kohta päästään, ei nyt ihan heti, mutta kohta päästään ajamaan. Ensimmäisenä virallisena kysymyksenä haluttiin tietää, että miksi meidän tiimissä on 2 autoa? Jaa, miksi meitä on 2? Mä en ole ikinä oikeastaan ajatellut, että minkä takia meitä on, vaan jostain hienosta syystä, niin ollaan Villen kanssa saman katon alla noin vielä niin kuin Rossin parissa ja muutenkin paljon tekemisissä, niin molemmat haluaa tehdä samoja asioita ja se on kaksin ja tällä isolla hienolla porukalla niin mahdollista ja hieno toteuttaa. 2 autosta puheen ollen, niin varikolla te olette niin kuin veljekset, mutta ihan kuitenkaan jos näin voi sanoa. Niin kuinka kauan te olette tuntene toisenne Villen kanssa? Ammattikouluajoilta jo varmaan niin kuin jollain määrin ja sitten mä olen Villeä pyytänyt sponssiksi joskus 10 vuotta sitten aika tarkalleenkin. Ajettiin silloin Escortilla vihreällä mallisella ja sieltä sitten sitä kautta niin tiiviimmin oltu tekemisissä toistemme kanssa. Aikoinaan on ajettu vähän Fortilla, mutta nyt on molemmilla Datsun Finnit, niin no miksi sinulla Tuomas sitten on Datsun Finn? Niin. Pieni kevyt. Ja ei sen isompaa syytä. Escortti oli ennen ja tää nyt on sitten Sirvan pienempi versio siitä ja päätettiin siitä sitten tehdä ja lopputulos on tässä. Tai ainakin jonkinlainen kehitysversio. Joku Evo 7 tää nyt rupeaa olemaan. Ei, kyllä. No ellei se sitten olisi Finni, niin mikä muu ja miksi? Mhm. Mikä se on? Kevyt, suht ketterä ja... No varmaan Escortti. Mentäis takaisin sinne sitten, jollei tällaisella ajettais, että... Tai Starletti. Joku tämmönen pieni japsi. Niin, tiimillä on tällainen sininen smurfi-teema. Mistä siihen on idea aikanaan lähtenyt? Tuo on usein kysytty kysymys ja tuohon tulee vartin tarina, mutta koitetaan saada se vähän pienemmäksi. Tiivistettä versio. Eli perheen kanssa Särkänniemessä. Tähän se sitten oli varmaan 16 kesänä. Ja pojan lasten rattaisiin sitten piti hakea sellainen nimikyltti, vähän niin kuin rekkari siihen, missä Valtteri luki. Ja hän sai itse päättää ne värit. Ja siinä oli tämmönen sininen pohja ja mustat reunukset ja sitten oranssilla luki Valtteri. Ja se oli jotenkin ihan hemmetin hyvän värinen se sininen. Ja siitä sitten mä sanoinkin saman tien, että jaahas, siinä onkin seuraava kilpa-auton väri, että on kyllä makea. No sitten sitä tuli maalattua tällainen ja se auton silloinen maalari meinasi, että eihän sitä puutu kuin valkoinen perse, niin sehän on smurfi. No siitähän sitten lähti, että hyvä heitto oli häneltä, että kiitos sinne suuntaan. Eikä ole sen jälkeen karuttu? Ei, siitä se oikeastaan sitten kaikki taas lähti eteneen johonkin suuntaan ja näyttävästi ihan hyvää. Rallycrossi ja autocrossi, niin miksi sitten sinne on suuntauduttu tai suuntautunut? No, joskus muinoin pikkupoikana käytiin isä vei kattoo rallycrossia ja Hyvinkäälle. Ja sitten siellä jo huomasin, että on tosi hieno laji kyseessä, niin
taisin siinä sitten jo päättää, että tuonnehan mä haluan joskus tuonne sekaan. Että, ja silloin ajettiin Volvolla niin kuin pellolla ja siellä oli paljon Volvoja silloin, 200 ja 100 sarjalaisia. Ja, niin. Mutta onneksi ei nyt Volvolla lähdetty sentään ajaan. Että sieltä se silloin lähti ja silloin ei ollut autokrossiluokkaa, tuli se KRC ja kähän muita. Jotain muutakin luokkia taisi olla. Ja mä jätin vähän niin kuin jokkikset välistä. Ja tota, jossain välissä ammattikouluaikoinahan oli, kun autojen kanssa silloin paljon touhuttiin, että rallia haluaa ajaa. Ja se oli silloin päällimmäisenä, mutta en mä tiedä, sitten tuli takaisin toi rallikrossi. Ja sitten oli tämmöinen autokrossiluokka vähän niin kuin, se oli silloin hieman köykäisempi lähteä sitä ajaa. Ja GT Corolla, joku vanha ryhmäläinen auto se oli, mistä tehtiin sitten ensimmäinen kalusto siihen ja 2009 ja siitä sitten lähti ja tähän on tultu. Sillä tiellä ollaan. No sit olisi vähän erilaisia kysymyksiä pari väliin, niin varmasti nuorempia seuraajia ainakin askarruttaa tällainen asia, että Manki vai PV? Kyllä mä oon ollut PV-mies aina. Se on se Mankin etupää vähän vielä löysempi kuin sen PV, niin sille ei voinut ajaa. Vääntöä piisas, mutta ei ollut sitä huipputehoa. Ja kaksi tahti. Kyllä. Niin kuin tääkin. Niin. Samalla tiellä ollaan siinä niin, mielessä. Niin, samana kärry on vieläkin. Niin, kyllä. No mitäs laulatko suihkussa? Onneksi, kun ei viitti itsekään kuunnella sitä. Viitti muillekaan laulaa, niin mä en viitti itsekään kuunnella. Siinä se nyt olisi. Pankkeella. Miksi tällainen? Mä en ole tiedä tohonkaan oikein hyvää vastausta. Kai se on niin eksoottinen vaan. Se oli vaan silloin niin erilainen, kun ei ollut mitään käsitystä koko keksinnöstä, että miten tämmöinen vörkkii ja miten tämmöisellä kerkii. Että toki olihan sillä nyt joku jo ajanut aikaisemmin, että meni kovin, että kai se siinä sitten on se juttu. Että. Vaatiko tämmöinen paljon huoltoa sitten kauden mittaan? No ainakaan meillä ei ole kesken kauden tarvinnut juurka huoltaa mitään isommin, että perusöljyvaihto suht usein ja taitaa kauden aikana pari tulppaa mennä, että siinä ne on pääsääntöisesti tosi huoltovapaa kyllä siihen mielessä. Että. Ei hyviä ollut, kyllä mun kisamoottorini vie koskaan, että olisi näin helpolla päässyt. Että. Öljyä vaihtamalla ja siinä se oikeastaan on pääsääntöisesti. Eli ylläpito ei ole siis kallista? Ei kyllä. Että öljy maksaa minkä maksaa, mutta se on sitten taas semmoinen vakuutus siihen, että kun sitä viittii vaihtaa vähintäänkin tarpeeksi usein, että kisa ja vaihto, että niillä on menty ja näköjään on hyvin ollut se vaihtoväli meillä kohdallaansa. No entäs tällainen kysymys, että puuttuuko aidosta kilpamoottorista sitten aina venttiilit? Ei. Kyllä formuloisinkin venttiilit taitaa olla vielä. Että tää on tämmönen ja venttiili, niin kuin rivikoneet on eri moottoreita, mutta ei se sitä vauhtia tuonne venttiilikkeen, että takaventtiilitön, niin siinä se kisamoottori on kuin muukki. Hyvä äänihän tällaisessa on. On, sehän tässä on. Kärry on sitten vähän erilainen kanssa, että sitä ei viittisi paljon haistella. Äänet on kivat. No, mites toi polttoaineen kulutus? Paljonko menee kilpailun viikonlopun aikana noin normaalisti? Järkyttävästi. Varmaan eniten meni Kuusamon jääradan kisoissa viime vuonna. Olisiko ollut 70 litraa päivä. Että, ihan posketon määrä. Että nyt varmaan menee tuossakin kesäkaudella niin se 40 litraa päivässä. Että jos tuommoinen
Duratekki, mikä meilläkin oli ennen, niin se oli oikeastaan litraa kilometriä, niin kai se on tällaisia jo 2 kilometriä. Että ei se kauhean taloudellinen siinä mielessä ole, mutta se sitten taas tuottaa sitä litratehoonsa nähdä, tai litrakuutioihin nähdä, tuottaa tota voimaa kivasti, niin kai se tarvii vähän polttoainettakin. No niin. No mitäs mikä on ollut sellainen yksittäinen muutos, mikä on tuonut eniten lisää vauhtia, mikä on autoon tehty? Pystyykö nimeämään? Varmaan iskarit alusta ja niiden säätäminen, että aika lailla moni aloittaa vähän niin kuin väärinpäin auton kehittämisen ja rakentamisen, että niin kuin itsekin tein aikanaan, että niin paljon vaan voimaa moottoriin kuin ikinä sietää, maksu mitä maksu ja alustat on mitä on, että se menee kyllä hukkaan siinä kohtaa, että kyllä mä oon lähtökohtaisesti sitä mieltä, että ensin se alusta kuntoon, että siellä on kunnon tolpat ja jo geometriat ja sitten sen jälkeen tulee vasta se moottori, millä sitten viedään sitä autoa sitten sen alustan antamilla rajoilla. Sitä myös kysyttiin, että mitäs tällaisessa vankkelissa sitten sitä hevosvoimia oikein on? No se on vähän dynosta riippuen 300-320 heppaan. Et siinä ne pyörii aika lailla, taitaa olla kaikilla saman verran suurin piirtein. Tehopainosuhde on siis moottoriin? Joo. Siis hyvä. Jos hyvä rivimoottori on, niin 135 heppaa on siitä tosi hyvä litraa kohden ja tässä on sitten 200, tai tuossa mikä nyt on huollossa, niin siinä oli 242 heppaa litraa, että on sinne järkyttävä ero. Kyllä. Näin kun ratsunissa ollaan, niin jos ratsunissa olisi radio, niin mitä sieltä tulisi? Alkuerissä Arja Korisevaa ja Pepe Vilperiä ja finaaleissa Scootery Fire. Näin mä sen oon niinku miettinyt. Laidasta laita. Joo, vähän on se joku ero. On niissä vissi ero. No, toi auto Smurfi, niin se taitaa olla poika. Oletettavasti niin siihen liittyen on kysytty, että no nähdäänkö Smurfiinaa koskaan sitten radoilla? No, mä luulen, että voidaan jopa nähdä, mutta ei ihan. No. Alta 10 vuotta, niin eiköhän sit nähdä. Katsotaan. Jos haluaa, niin näkyy. Sitten olisi haluttu tietää, että mikä on teikäläisen suosikkirata. Kouvola. Miksi? Tekninen. Siellä on joka lajia, mitä radassa voi varmaan olla. Kai se semmonen Suomen höljesi on. Että en oo kyllä höljesissä edes käynyt koskaan, mutta mitä on kattellut, kun muut on siellä ajellut. Ja niin ehkä siinä on jotain samaa teknisyyttä ja kaltevuuksia ja hyppyä. Ja mun mielestä se, mitä just Rossissa pitää ollakin. Ei oo aina ollut, mutta nyt niin kuin iän myötä ja mitä kokemusta on tullut, niin kun sitä jotenkin se oli niin marin vaikea aluksi joskus, että jo ei ymmärtänyt, että just niin kuin auton alustasta kaikista noista, niin kuin ehkä näin paljon mitä nytten, niin kun sinne saa hierottua, ja ikinähän se ei ole valmis, varsinkaan Kouvolaan auto. Mutta sinne kun se saa istuun aina paremmin ja paremmin, niin se on niin kuin hieno rata vetää ja huomaa niin kuin kädenjäljen kyllä saman tien. Ja jos auton alusta ottaa säätöjä vastaan, niin siellä ne sitten pystyy niin kuin opettaa itteensäkin, että mitä vaikuttaa mikäkin, että Kouvola. Ei ole paalin kiertämistä. No mitäs sitten inhokkirata? Varmaan Kaana. En tiedä, se on jotenkin niin syhero ja sellainen, että ettei siellä oikein sillä lailla taida
ohi päästä muuta kuin likaisesti tuuppimalla tai toisen virheestä, mutta tota, se on vähän sellainen, vähän hätään jopa näillekin. Totta. No, hypätään vähän eteenpäin erilaisen kysymykseen. Haluttaisiin tietää, että ketkä on ollut kovimmat kilpakumppanit sun uran aikana? No, ensimmäinen varmaan kaikki tietää, niin Rajalan Jonttu. Ja tota, Seppälän Joria vastaan on vuosi tolkulla painittu. Jotenkin löydetään aina toisemme. Ja tota, enkä tarkoita pahalla, että hemmetin hienoa, hänen kanssa on aina kilpaajaa. Ja Liimatainen Mika on nyt viime vuosina tullut kanssa aika tutuksi tuolla radalla ja sen ulkopuolella varikolla. Ja tota, ja sitten totta kai Koivistoinen. Tässä on aika montakin, voin heittää vaikka 10, niin tota, jokainen niistä voi olla podiumilla rataa kuin rataa, päivä kuin päivä, että kellä kortti käy parhaiten, niin melkein on podiumilla. Haastavin luokka. No on ihan, enkä nyt tarkoita sen takia, että itse ajan siinä vaan, että kyllä on taso järkyttävää, että en tiedä ajetaanko missään lajissa Suomessa tota, muuta kuin karttingin puolella tuollaisella aikaerolla tota, 10-15 autoa maaliin, että jokaisesta pisteestä täytyy ja erävoitosta täytyy taistella kyllä ihan helposti, että kova on sarja, kovat on äijät, kovat on autot ja niin se pitää ollakin ja sen takia me varmaan sitä autokrossia ajetaankin. Niin, kun se on 10-15 kaveri, joka pystyy voittamaan kilpailun kuin kilpailu. Kyllä, kyllä. No, tuosta hieman johdatellen, niin unelmien lähtöviiva. Kuka tahansa maailmasta, 4 muuta kuljettajaa ja millä radalla? Kouvola. Ja tota, Jonttua vastaan on tota, ajettukin jo jonkun verran. Jätetään se nyt varmaan tästä pois, otetaan. Ei tarvitse siis olla suomalaisia, vaan ei, kuka tahansa. Joo, ei, mutta kun varmaan moni veikkaa sen, niin ainakin täytyy olla. Kai se on niin paljon ajanut, että olkoon nyt sieltä pois. Niin, no ehkä Rytkönen. Ei nyt tartti huilakkoon välillä. Niin tota, varmaan Rytkönen, Ekström ja voitaisiin me se Grönholmikin ottaa sinne, molemmat, isä ja poika. Kova lähtö. On. Pitäis olla. Kuka tulee ykkösenä maali? Hmm. Se jää nyt, ei kukaan toinen ole ja kuinka kaukana. Juurikin näin. Mua mietityttää, että kuka selviää ykköskurvista. Se voi olla, että sinne on änkyä vähän. Kyllä. Jaha. Sitten oli kysytty myös, että tuota, niin, Volvon tappi vai vinokone, niin kumpi sieltä nyt löytyi? No täällä olisi nyt 2 versio. Alkuperäinen ruisku ja sitten ihan perus ruotsalaisella kaasarilla oleva sohlaaja. Niin täällä on molemmat ja mä aloitin tällaisen ihan perusversiolla silloin aikoinaan. Nää on niinku jumalasta heti seuraava versio, että kyllä menee ja kestää. Tähän muuta niistä kertoisi. No ei niillä, nää painaa joku 300 kiloa varmaan kappale, ettei niitä niinku kilpakäyttöön ole tarkoitettu, mutta veneen perässä ne on ihan hyviä. Siinäpä ne kai päävirteitä. Tois haluttu myös tietää, tota niin, lempiasiaa maailmassa. Tää on helppo kysymys tähän väliin. No niin, lempiasia. Mikähän se voisi olla? Onko se tää vai sit tän kanssa joku? Niin. Varmaan voittaa. Asiaa, jos vastaa jotain muuta. Niin, se voi olla, mutta niin. Vastataan silti sitä kumminkin katsoa. Niin. Tota, Suomen mestaruus. No. Se
on ehkä haave. No. Tai ehkä kun on. On. Ja tavoite. Niin. Joo. No entäs lempituoksu? Ierka kaksi tahti. Salmiakki. Salmiakki? Okei. Okay. No sit on myös vähän oltu mureissa, että sählykaukalaanet on ehtinyt viime aikana, niin mitäs koska te ehdit? Näköhän tässä kohta, ainakin kesäreineihin kerkii, että leikattiin solisluu, operaatio oli tossa, niin se vei tämän kauden salibändit kyllä ja sitten tuli tää autoprojekti, niin ei kyllä venynyt sinne enää ja enkä olisi kyllä saanut ton käden kanssa vielä sitä tehdä, mutta tulevaisuudessa. No niin. No sitten on esitetty tällainen toivomus, että kun on komeita huoltomiehiä tiimissä, että koska heiltä saadaan poikakalenteri. Henkkahan aloitti jo kuvaa omaansa. Joo. Hyvä. Jani aloittaa tänään ja loput tulee ihan perästä. Kyllä ne on aina pitänyt lupauksensa ja ne on näin luvannut, niin eiköhän ne sieltä tule. No sitten tällainen aikuisten kysymys, että kumpi on kovempaa hommaa? Mukavempaa se jälkimmäinen. Paljon ollut porukka myös kiinnostuneet tästä Rallu X:stä, eli mitäs sen kanssa tehdään? Että ajetaanko koko sarja 22 vai? Ei ajeta vielä ainakaan koko sarja, että toi Kouvola vaan tuosta nyt ensin. Keskitytään tuohon SM:ään täysin ja aloitetaan niinku se siitä Kouvolan kisasta. Otetaan vähän niinku reenin puolesta sekin, että ollaan sitten valmiina SM:ään ja toki mennään sitäkin. Sinnekin mennään menestyyn. Niin kuin Rallu X, Kouvolassa taitaa olla ennen SM:n alkua. Niin siellä saa niin kuin kauden auki sitten. Joo. Moni muukin. No kyllä, kyllä. Toivottavasti. Joo. No viime kaudella Oulun Rallu X:ssähän oli Tigerin kanssa kovaa vääntöä, niin mitenköhän tänä vuonna sitten mahtaa käydä? Ei se kerkii niihin ollenkaan mukaan, että sen verran harjoitellaan nyt menemisiä, että on kehitetty vehkeitä. Niin ei sillä pitäisi olla mitään asiaa. Ne kertaan suosikkirata meille. Niin, just nimenomaan. No niin, hienoa. No, mikähän siihen Metsolanergin kaivuruin sitten mahtoi tulla? No se oli ehkä viikon sillä ja sillä oli se kunnalla se työmaa. Niin, muista sen kaverin nimeä, kenen kanssa siellä, niin sillä oli hantissa siinä. Niin, eikö siitä porsinut hydrauliikkaletku? Niitä ei ole saanut mistään niitä päitä enää, että Erkille vaan se mie sinne, että käy lintusyrillä Forssassa, niin ne osaa se. No Metsolanergistä sitten ensi kauden tavoitteisiin, että mitäs siellä sitten on ylimmällä hyllyllä? Aloitetaan Rally X Nordicin ykkössijalla ja lopetetaan SM:n ykkössijalla, se on siinä. Tasainen hyvä kausi ja nyt jos saisi niitä voittoja sinne, niin sittenhän se olisi jo. Niin kun ensimmäistä voittoa vielä haetaan. Joo, sitä on nyt haettu ja se on niin lähellä ollut monta kertaa, niin eiköhän se nyt ole jo meidän vuoro. On, kyllä. No siihen liittyenkin, niin kukas tulee toiseksi sitten autocrossin luokassa tänä vuonna? Mä luulen, että me taistellaan Koivistoisen kanssa siitä. Venäläinen, Koivistoinen. Kuka sun kolmas? Varmaan Liimatainen tai Seppälä. Mitä oli kolmikko siinä? No, heille ja muille kilpakumppaneille, niin minkälaisia terveisiä haluat lähettää? Me ollaan ehkä vähän taas kovempia kuin ennen. Että no, se nähdään sitten, mutta näin mä uskon. Valmiimpia.
Kyllä. Auto on ainakin taas viety eteenpäin. Niin, no se on, voi sanoa, että täysin uusi. Sitten tuli tällainen kysymys, että miksi on lähdetty niin näyttävästi mukaan tähän EQ-kampanjaan viime vuoden mittaan? Siitä annetaan C-rintaan tuolle, kuka kameran vaarassa nyt siellä istuskelee, niin Henkalle iso kiitos. Tähän on se syypää, miksi me ollaan niin isosti näytty siinä ja tullaan näkymään ja ollaan näytetty, mitä mieltä me ollaan sitä touhusta. Tärkeätä touhua. Pitäisikö meidän avata nopeasti, mikä juttu tää on? Tää ei kiusita. Hashtag ei kiusita siis. Jos kameran pystyy itse kääntämään siihen itselleen, se ei voi kertoa. En mä tiedä mistä se, niin kuin siis, tai sehän on vaan koulukiusaamista vastaan, eikä siinä mitään. Moottoriurheilupiirin. Niin. En mäkään sitä nyt osaa selittää, mistä se nyt ihan tarkalleen johtuu. Mutta... Alun perin juontaa, mutta nyt se on ainakin autourheilussa näkyy hyvin. Joo, niin. Kyllä. Meidän tiimin pilttuista saa ikuista tarroja, tulkaa hakea niitä kesällä sitten. No, mitäs terveisiä haluat sitten meidän seuraajille, katsojille lähettää? Tulkaa penkalle. Se on parasta paikan päällä ja hakekaa smurfikamaa meiltä. Niitä siinä myydään ja saa tarroja ja fanikorttia, karkkia, kaikkea mukavaa. Löytäkää sinne itsensä ja ottakaa meidät haltuun somessa ja YouTubet ja kaikki, niin pysytte kartalla ja me pysytään vauhdissa. Eli summa summarum, millainen rossikesä nyt on sitten tulossa 22 vuodesta? Kai sitä aika tiukka tulee. Että taikka sitä se on ollut nyt oikeastaan aina, niin en mä yhtään ihmettele, että se sitten ainakaan heikompaan suuntaan menee, että varmaan vaan tiukentuu. Että kannattaa kyllä tulla kattoon paikan päälle, että siellä on kovia äijiä paljon ja vauhtia vaarallisia tilanteita, niin varmaan luvassa. Kiitos. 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 Kiitos.